No ei, mun enää tarvitse tanketa, sä laitat melkein täältä. ESK on kyllä tarjolla. Joo, kiitti. Eikä haittaa, että menee YouTubeen kameran juttuille. Jees. Vaan ei kiinni pitää. Ei näy. Mihin kanavalle? Mä voin laittaa se sinne TSK-ryhmään. Mä oon laittanut sinne niinkun videoita. Joo. Mä kyselen siellä aina kaikkea turhaa paskaa. Tärkeä. Joo, moro. Täyteen. Vittu tää liideri on oikeesti hyvä tyyppi. Vittu liideri tarjos mulle bensaa tankin täyteen. Oikeesti? Joo, kato mulla oli GoPro päällä.